Tässä nyt tällainen tilanne, että ruvetaan tässä salkkuun laittamaan. Nyt tää on puuta ja mä olen aikaisemmin jo laittanut tähän salkkuun tämmöisen kuvan lasertulosteen, joka on kiinnitetty tähän puulevyn pintaan sitten. Ja nyt olisi tarkoitus näistä muista kuvista sitten, mitä tässä on, leikata nämä irti tästä ja kiinnittää sitten kahta puolta, 2 ja 2 tällä puolella sitten näitä kuvia. Ensin nyt pitää leikata irti tästä ja sitten pistää niihin tämä liimaus medium ja kiinnitetään ne tuohon sitten. No nyt kuvat on leikattu irti siitä arkista. Nyt tässä sommitella sitten näistä joku kiva sommitelma tänne. Mitä sanoisit ja miten näitä kannattaisi laittaa tähän? Olisiko jotenkin noin? Voidaan pistää ne näinkin. Tai sitten ihan suoraan. No tää on makuasia. Ehkä ne voisi kulmittaa isot tuolla isot sunne noin, että se sitten kulmittaa mukavasti. Tehdään vaikka tällainen siitä sitten ja nyt sitten ruvetaan kiinnittämään sitä miten liimauskeeliä sitten näihin pintaan. No niin, aletaan hommiin. Eli laitetaan Marabun Collage Gleberiä tällä kertaa nyt näihin kiinnitysaineeksi. Tuohon sitä sopiva määrä ja sitten ruvetaan levittämään sitä. Tuohon pitää vähän miettiä, että kuvan paikkaa, mutta jos nyt laitetaan osapuille, sitä voisi laittaa vaikka, se voisi kyllä kaavistuksen tuohon päällekin. No, ehkä se voisi mennä vähän päälle. Tehdään sillä tavalla. Nyt tuli teidän karkean virhe. Tää tulee helposti näissä just kun on tottunut liimaamaan kuvia kiinni, niin tulee väärälle puolelle. Eli tälle puolelle kuvaa se kuuluu laittaa. Niin kuin tässä on aiemmin oppineet. Se tulee niin jotenkin selkärangasti, että liima tulee kuvan takapuolelle. Joka on tietysti hyväkin asia, mutta tässä nyt kuuluu laittaa tälle puolelle. On kannattanut varoa, että kuva liimaantuu. Jos nyt kuvitellaan, että laitetaan se vaikka tuolla kohdalla, laitetaan tähän nyt sitä aineesta. Sen verran reilusti, että meillä on varaa sitten sommitella sitä vaikka vähän vinoakin. Näin. Tää on pikkusen päälle toissa menemään. Noin. Ja taas käytetään tätä korttia. Käytetään luottokorttia terveellä tavalla kuvien liimaukseen. Tää oli helppo homma. Sitten seuraavalla ylemmällä kuolla sama juttu. Näin. Hyvä. Se voitaisiin laittaa ehkä jotenkin noin. Tuolla tavalla. Ei väliä sinänsä, voidaan pyyhkiä ylimääräinen mikä tuonne jää, jos halutaan ympäriltä pois, niin ei päästä ainakaan sitten jos siellä tekemässä turhia kiiltoja. Näin. Ja sitten samalla tavalla lähdetään tuoteteleen tuossa seuraavaa kuvaa. Noniin, sitten on 24 tuntia kulunut siitä, kun nämä laitettiin noin suunnilleen. Seuraava päivä joka tapauksessa. Tosin aamuaikainen kello on jo 8, mutta täällä ollaan taas kohta. Ja sitten tässä salkussa oli 4 kuvaa, mitkä mä laitoin eilen viimeksi. Ja huomasin muuten semmoisen pienen jutun tässä, että niinhän mä tein itse sen virheen, mistä mä puhuin, että se pitää olla peilikuva. Se kuva, mikä tähän laitetaan.
Ja nyt mä huomasin, että mulla on tuolla se arkki. Mä otin kanssa erehdyksessä ensimmäisen arkin niin, että se ei ollut peilikuva. Ja löysin tuolta sitten sen arkin, missä on ne peilikuvat. Eli tää on toisin sanoen, täällä on nyt sitten sellaista, että tää on niinku ikään kuin peilikuva väärinpäin. Et siinä on mutta ei maha mitään. Otetaan kuitenkin kohta irti ja katsotaan miltä näyttää. Niin tää on oikeastaan hyvä kokeilu ja erehdys. Ja tätä kautta sitten demonstraatio myös siitä, että kuinka ei tule tehdä. Lähdetään onneita irrottelemaan tätä ja mä näytän sitten millä tavalla se tapahtuu se. Tätä salkkuprojektia. Tässä oli vähän samanlainen. Otetaan toi puoli ensin, on kaksi. Tää oli laitettu aikaisemmin tää kuva tähän ja nää laitettiin eilen nämä 4 kuvaa tähän. Ja nyt lähdetään katsomaan sitten tästä puupinnasta, miten ne tästä lähtee irti. Siis nimenomaan, että ei kuva lähtisi irti, vaan että paperimassa lähtee tästä ympäri. Näin me halutaan aina, että se lähtee se nimenomaan se paperi eikä kuva. Tuossa oli muutamassa kävi vähän silleen, että sieltä se kuva lähtee häämöttämään. Mutta tässä tapauksessa sieltä nyt on otettu väärin, näin niin kuin mä tuossa äsken mainitsin, että nämä on peilikuvia väärinpäin. Nämä on otettu niin kuin normaalisti, kun otetaan kopio, niin nämä on nyt nämä tekstit näissä nurinpäin, mutta ei se vaikuta tähän kokeiluun. Että kyllä me nähdään nyt kuitenkin, kuinka tämä tekniikka toimii. Tässä siinä on valtava todella huolellinen, että korostaa se huolellisuuden tärkeyttä, ettei yhtään niinku hosuta. Sieltä se kuva tulee. Kitara. Tässä on aiheena tämmönen vähän blues-henkinen kuvitus. Täällä on otettu nämä 2 kuvaa jo ja ne on ihan hyvin siinä kiinni. Ja nähdään vaan tästä, että tämmöinen tumma kuva tämmöisessä suhteellisen tummassa pinnassa ei ehkä ihan toimi samalla tavalla kuin siinä tuota läpikuultavuutta kuin esimerkiksi täällä on näissä kohdissa, valokohdissa. Ja mikä tässä virhe on tietysti se, että tämä on peilikuva. Mä en ole muuttanut sitä ennen tulostamista peilikuvaksi, niin siinä on nyt sitten tulos, mutta ei olla milläskään. Ei olla milläskään, ruvetaan irrottaa näitä kuvia tästä vaan, niin tässä onkin nyt vähän poikkeuksia, laitan sen pikkusen tuon kuvan päälle, katsotaan vähän miten se toimii. Siinä on ollut jo vernissä alla, mutta sehän näyttää pelaavan ihan hyvin. Näitähän voi laittaa limittäin päällekkäin ja miten vaan näitä kuvia. Tietysti jos miettii näitä kuva-aiheita, mitä sitä laittaa, niin tietysti siinä on vähän se, että voi helposti miettiä, mikä funktio siinä, jos valokuvankin laittaa jollekin levylle ja muuta, niin eipä siinä sitten välttämättä ole sitä ideaa, että tässä pitäisi niinku jalostaa tätä jollain tavalla omalla kohdalla, että minkälaisia kuvasommitelmia, kuinka pitkälle tietokoneella tehdään niitä muokkauksia siihen kuvaan ja personoidaan sitä semmoiseksi, että se ei olisi ihan niin kuin vaan valokuva liimattu johonkin pinnalle, vaan että siinä olisi joku idea. Niin kuin missä tahansa, mitä ihminen tekee, niin kuin taiteessakin, jos joku tekee jonkun kuvan ja kriitikko sitten arvioi sitä, miettii, että miksi on tehty tällainen kuva. Niin, hyvä kysymys. Viime kädessä tietysti on haluttu tehdä kuva ja sehän on ratkaisevaa, että tehdään, että eihän kaikella tarvitse olla mitään kovin suurta tarkoitusta. Mutta tässä voisi olla kuitenkin vähän joku, ehkä tärkeintä, että se mihin joku kiinnittää, että se ei ole tikkunen, että äkkiä olisi kyllä sormet täynnä tikkuja, jos siinä olisi jotain
höyläämätöntä lautaa, eikä se siihen varmaan tartukaan sillä tavalla tietysti. Pinta täytyy olla mahdollisimman semmoinen ottava, jos näin voidaan sanoa. Tässäkin on kiva, että tässä nyt on jonkinlainen teema. Tässä on tällainen blues-musiikkiaihe. Tässä toistuu semmonen yhdenmukainen teema, ettei ole yksi kuva kukasta ja sitten seuraava on vaikka avaruusalus ja sitten on moottorivene ja polkupyörä ja niin edelleen. Niin onhan siinä tietysti se, että ehkä siinä on joku yhdistää kokonaisuus. Voi laittaa tässä salkkuun, voisi laittaa periaatteessa kaikki perheenjäsenten kuvat tehtynä jollain tavalla erikoisesti, niin jos pelkkiä kuvia vaan jos jollain tavalla vähän muokattu. Harmittaa vaan, että tämä meni väärinpäin nämä, että ne on peilikuvia tässä nyt sitten. Teille eilen siinä nimenomaan varoitin siitä, että pitää laittaa niitä, pitää muuttaa se peilikuvaksi, niin kuinka mä nyt itse sitten tein saman mokan. Ei se mitään. Kuvahan on kuitenkin kuva. Eipähän tämä nyt ole tarkoitus ollakaan mikään informatiivinen. Näin tää homma toimii. Tätä pitää ottaa vaan tarpeeksi kauan hinkata, niin siitä se lähtee kuva paljasta. Nyt tässä on vaan niin, että kun tää kuivaa, niin siinä huomataan, että siinä palaa semmonen pien nukka tähän, erityisesti tummissa kohdissa se näkyy. Mä voin kohta näyttää, tossakin se näkyy itse asiassa. Siinä on tuosta pientä nukkaa, niin nää ei oikeastaan lähtee parhaiten, että vähän kun se on pikkusen kuiva. Tää ei ole täysin kuiva, mutta se on vähän kuiva, niin ne jotenkin irtoaa paremmin, ne voidaan nähdäkin paremmin näitä. Pitää painaa aika reilusti tässä kohtaa. Näitä poistetaan. Tietysti ei niin kovaa, että lähtee tuon kuvalla, mutta ei se tästä näytä lähteä. Tästä nyt ehkä näkyy vähän tästä lähikuvasta, että siitä lähtee koko ajan tollasta pientä purua. Se näkyy tuossa mustassa erityisesti. Sama mahdollisimman kuitenkin sellaiseksi, siinä on mahdollisimman kirkas pinta. Tuossa punaisessa vähän samalla tavalla se näkyy. Ihan kivasti sitten on päällekin. Voi laittaa kuvia, tämäkin voisi laittaa joku kuvan ihan niin, että se menee ihan ristiin ja päälle, että toimii. Nyt tää kuva on aika hyvä. Vernissa on vaille valmis ja ei muuta kuin nyt siihen vetää sitten kohta vernissä, kun se on kuivannut, niin mä kerron vielä siitä sitten, mikä merkitys sillä on tässä hommassa. Ja koko pinta uudestaan. Niin, käytetään tällä kertaa satiinivernissä. Akryyli pohjasta satiinivernissä. Akryylivernissä. Ja lähdetään samalla tavalla, vedetään koko pinta-ala tässä kohtaa tähän salkkuun. Ja jälleen nähdään, kuinka tuo kuva syvenee ikään kuin siihen tulee semmoista syvyyttä. Tietysti me olemme puhdistaneet ensin salkun pinnan ennen kuin taikka vernissettävän työn yleensä. Nyt nähdään tässäkin, että kun täällä on pikkusen jäänyt noita kuvan reunoja, että se korostaa sitä, että aina kannattaa kuva leikata mahdollisimman, kun me suhteellisen hyvä pensseli, kun käytetään niitä, jos näitä harjaksen jälkiäkään niin selvästi näkyviin, että ne häiritsisi siinä. No niin. Sellainen siitä nyt tuli.